Hyvää päivää kaikille Superminille, Jörpi kuten aina, tervetuloa takaisin Pokemon Platinumin pariin. Jes, viime kerralla siis päästiin tällaiseen Spooky Place of Doom, ja ennen kuin mä aloitin kuvaa nyt tätä näin, niin kävin vähän ravaamassa, mä kävin backtrackkasin vähän, hakkasin pari trainerisi matkalla, grindasin tätä Pudevia ja vähän Raltsia. Raltsia ei sanonut tason, Pudev sai tason, mutta se ei vielä muuttunut. Mä kävin hakee yhden appin tähän Pokechiin, mikä tässä toisella näytöllä näkyy. Se nimittäin Friendship Checker, ja se näyttää niinku kuinka fucking ystävällisiä noi on. Ja mitä mä luin, niin Pudevilla pitää olla tapissa se Friendship, että se muuttuu. Ja siinä pitää olla kaksi sydäntä sen päällä. Ja nyt sillä on kaksi sydäntä siinä päällä. Ja nyt kun se saa tason, niin sen pitäisi muuttua kaikki logiikan mukaan. Joten let's go! Katsotaan mitä saadaan aikaa täällä places. Oh shit. Näkee tappeluja saadaan aikaa. Ghastly! Ralts. Okei, hetkinen. Oliks tää super-effekti? Oho, toivottavasti tää oli... Mulla on vähän hakusessa vielä nää, mitkä taipit on mitenkin. On, okei, nice. Ralts on täällä OP. Critical hit, vielä okei. Dank. Mean loop. Okei, ei haittaa meitä. Mä voisin napata Castle, miksi mä en nappaa Castle? No, jos tää tulee Hunter, niin se ei pois vaan, vaikka mä en tuu saamaan tätä kengaria missään vaiheessa, mutta... Castle voisi olla aika Ebin tiimi. Coast type. Oh, secrets. Shit. Mitä on hakata tää fäkötti? Pa-pa-pa-pa-pa-paraa. Oh, ghost get away, Eeky, help me team. En mä haamu. Fucking faggot. Youngster Olivier. Mot him. The fuck is that? Oho, Ralt saa niinku aika kohta tason. Okei, toi on tää flying type, mutta osittain se, jos on ötökkä, niin se saa nyt saa pulu paikalle. Saako on pulu kohta tasoa? Saahan se. Kaikki saa leveliä. Tässä oli Dank Beedillekin sattua. Bugbite. Au. Flying. Ding. Fucking wrecked. Tiimi on ounaa tän mestan läpi. Ralts sai tason. Ralts muuten muuttuu 20 tasolla. Tää seuraava muoto. Luxio muuttuu 30 tasolla, mitä mä katsoin. Mä en tiedä milloin pulu muuttuu. Chatot! Me pittuun saakeli chatot. Eka shiny Pokemon, minkä sain, oli chatot. se on lintu, joten Luxio. Tittiri. Joo. No, se huutaa ja laulaa. Ai. Not very effective, bitch. Dang. Based Luxio taas vaihteeks. Bang. Mä en muuten tajua sitä, miten Flying Type on super effective ja Fighting Typea vastaan. Onko se sellainen, että joku jollekin Mike Tysonille heittää linnun, niin se pyörtyy? Mikä vittu on Barboach? Switch. Tään. Matchup paikalla. Mä en tiedä. Kuitenkin joku Flying Type. Siellä on kaksi ollut, nimittäin nyt lintuja tollaan fucking Barboach. Oho, kala. Kala, käärme, mikä vittu onkaan. Apua, se pelaa amnesia. No. Mä en tiedä mitä toi aikuttaa toi, että... niinku... jos se unohtaa jotain, niin miten se Special Defense toimii. Water Sport. Mä en tuli iskoja tuu käyttämään, joten älä huoli. Bang. Potkin sua naamaa. Jaako sä dead? Uh-oh. Matsup kestää. Bang. Matsupkin muuttuu parin levelin päästä tän. Aletaan lähestymään. Lisää muutoksia, kun se fucking saatanan Pudev muuttuu. Sitä Dankweed. Enemmänkin.
Pitäisikö se heittää tuon partyn ekaks, että se muuttus? Tai sais sitten leveliä joku ilta, noin. Raltsikin pitäisi jossain vaiheessa kehittää kirliäks. Mä en oo tota esinettä muuta, mitun minä. Chubat. Go Dengweed! Okei, Dengweed. Hoidassa koko vitun jätkä yksi. Au. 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 No! Mega Drain. Tää ei oo se kahden efektiin muistakseni. Tää joku... Vähän puraseva. Joo. Kuitenkin se on kritti. Siltä tuli paljon HP. Fight. Miksi se käyttänyt wingattackia? Fucking noob. Okei, Luxia. Go for it, Luxia! Fuck shit up! Ja Spark. Spark that light. Bang! Aetta. Jee, Dankwit sai 65 expaa. Nyt mä haluun tän. Ovalstone, mikä vittu on. Tälläkin pystyy muuttaa jotain, mä en tiedä mitä sillä pystyy muuttaa. Tää on ylhäällä. Oh, katso mua. Please no. Ghosts. Ghosts! Moi. Revive, okei, okay, nice. Haluan hakata sut. Nyt mikä päättää. Heti kun tulee joku näkyviin, se ottaa kitaran taskusta, alkaa vetää soolo. Tuo turpaan! Okei. Rahne, kirpy, kirpy! Toi näyttää enemmän kirpyltä kuin se saatana äijä. Apua, ghosts! The fog is deep! Pappappappappäpärää. Nyt rippaan! Luxio. Luxio tarvitsee 3 leveliä. Ralts tarvitsee 2. Pingu tarvitsee ihan vitusti. Machop tarvitsee muutaman. Puluka ei varmaan kauhean paljon tarvitse. Olisiko paita ollut super-effektive? Ei. Se olisi, jos taas X tai Y... Oho. Kattokaa tota. Dank. Tota, jos taas X ja Y, sitten se baita olisi ollut super-effektive, koska siinä tuli se Fairy type uutena. Dark on siinä niinku... Onko se super-effektive sitä vastaan? Uskoisin näin, että olisi. En tiedä. Takaisin sitä tulee enkaan. Nyt joku muu kuin se Chubat. Castle, kiitos. Go Dankweed! The fuck is deep? Joo, tiedetään. Mega Drain. Fuck, se meni ohi. Nyt mä voin lähteä vittuun tältä. Well. Fuck. Joo, fuck is deep. Mä tiedän, että se on deep. What? Tää menee 11, koska sitä... Noin, osuhan se. Haluamassa kerran toden sanoa. Älä krittaa nyt. Sä tykkäät yleensä krittata, tai älä nyt krittaa, kun mä haluan napata sen. Okei, se ei ole super. Tää no, ei tietenkään superfitki, mutta kurse. Uh-oh. No, sillä on ainakin HP:t kohdillaan nytte. Fuck is deep! Ei tarvitse muistuttaa siitä, mä oon kyllä muistuttanut. Ai, se naulaa mut kiinni tähän. Tässä saa toi niinku kiinni. Pokeball. Menisikö ekalla Pokeballa? Jos menee, niin... Fucking Dankwing are dead. 1, 2, 3... Paste Guard! Jos sen saisi jossain vaiheessa partyykin ton Castle. Astley. Coast Poison. Gas Pokemon. Born from gas, as anyone would faint if engulfed by its gaze in his body with contained poison. Poison! No. Jee. Sitten tää tappelu. Olisi käyttänyt hiiltä. Okei. Mitäs pokee sulla? What? Pokefan Leonard. Pichu. Pitch. Dankweed.
fucking fuck? Kuka saatan laittaa sumukoneen päälle täälläkin? Mitäs vittua mä tein? Macho paikalle. Bang! Nasty plot. Suunniteltaan pahaa. No. Näytti keskaria mulle. Tosi nasty plot oli. Bang. No. Kiva. Tää heitti sitä kivellä ja mä paralysoin. Fuck is deep. Pikachu. Keep battling. Miksi se tuli sydämiä? What? Apua, se slammaa mut. No! Niin slam dunk. Niin. Mutta kai sillä on marja. Mansikoita, vitu Pikachu. Fucking steep. Koto ei krittaa, niin kaikki ok. Hyvä. Ja matchup ei välitä tästä fucking paralysesta vittuakaan. Kattokaa, kun dank se on. Tässä tulee vielä Pichu. Toinen Pitch. Switch Pokemon. Pingu paikalle. Bang. Nyt mä saisin vaan fucking hoideltua sen aika nopeasti. Tekeekään tää kuinka paljon tollasen? Ei näkään vittuakaan. No, teki sen jonkin verran. No sielläkin on vadelmia. Mitä vittua? Citrusberry. Tästä suunnittelee jotain että keskaa. Pek. Okei. Oho! Se eka miettii, mitä vittua sitä tekisi, se nostaa omaa de-attakkiä. Faggot. Tääkään ei tee varmaan mitään siinä, mutta... Totta kai se tappaa yhdessä. Ai ai. Leonard sai turpaansa fucking Da Vinci. Nyt ei counterata, kun menen ylös, okei? Kiitos. Thanks. Thanks, speed. Oh, fuck, täällä on lössi. Tuo on vältellä nää kaks tässä. Se haluu pyyhkiä pois sen surun. Kohta sitä surettaa taas vielä enemmän. Kun nyt tämä saatana... Taas sieltä tuli sydämiä. Miksi sieltä tuli sydämiä? Toi on rock type, eikä ollutkin. Okei, joo. Rock-type ottaa turpaan. Oikeesti se olisi ollut joku pursu, että... Tuolla on jotain niinku lehtiä tossa, mutta se näyttää olevan niinku fucking rock-type. Minua on kusetettu. Bubble beam. Ohi, totta kai. Mimik. Oppiks se nyt? Jee. Yeah. Onks täällä sumulla jotain väliä siihen, että mä en osu? Vähän tuntuu siltä. Kai ne menee ohi. Get wrecked. Aina korvaa sieltä lisää näitä. Ah, se oli yks vaan. Rebecca! Näyttää pudevelta nyt tossa. Returna. Voisin hilata mun poket ennen kuin tapahtuu asioita. Mitä sitä? Bag. Fag. Potion. Use. Dankweed. Sekin voi tapella. Potion. Use. Matchupiin. Ja lisää. Nää. Paljon muuta budev tarvitsee ne expa. Summer.
688, selvä. Ja mä olisin tehty tapelannut vastaan. Jee, pääsin suoraan ylös. Coasts. Creepy mummos. I can't see! Okei. Okay. Olis mä turhaa tänne, eiks täällä oo mitään? Pitääks mun pyyhkii tää vitu sumu vittu tot jotenkin? Oh. Shit. Ass! Joo. Trippaan Ralts. Kun ei vaan tapa Raltsi. Kaikki ok. 16 minuuttia sitten kuvannut. Okei, okay, tää on ok. I'm okay with this. The fuck is so fucking deep. Uh-oh. No. Don't dead. New box. Yep. Tässä näyttää olevan joku ovi, mutta no jaa. Siellä mä mietin, että pitää tulla varmaan myöhemmin tänne uudestaan. No, lähdetään vittuu täältä, kunhan päästään vittu. Mulla olisi varmaan escape rope, mutta... Fuck it. Tank weed. The fuck is fucking dead! Luxio. Let's go. Ai. Sparkson. Mutta katoin tänään yhtä striimaaja Twitchissä. Se pelaa CS:ää. Se on parempi pelaa kuin minä. Ja sillä ei käsiä. Eikä jalkoja. Se on syntynyt ilman raajoja. Ja se pelasi niinku, se oli sellaiset tyngät käsine. Sitten se toisella ohjas hiirtää ja toisella niinku näppäimistö. Se vaan onnes porukkaa siinä. Se ränkki oli Distinguished Master Guardian, josta, eli Seriffi, jos ootte Kouta pelannut niitä ränkkejä, niin sellaista. Aika dank. Fucking guy. Se on siinä ihan helposti veitti avikalla settejä tällaista. Ralts become fucking confused. Confusion? Joku se käyttää jotain kursseja, kun mulla tapaan sen heti, niin kun se saa tehtyä. Toi kurssi mulle mitä? Älä iske itses. Hyvä. Bang. Se on kuin Dankweed, niinku, se on aika lähellä se tason saaminen. Tässä päästäis kohta sinne. Tää episodi tällä aika turha reissu tänne mihin mestaan, mutta tulipaan tehty. Tää episodi on vaan tässä näin, katsotaan mihin päästä. Vittu mene siitä saatan porteista. Olisiko No Encounters tää loppumatka? Get... Hype. MLG. Jees, mä lopetan tän episodin tähän näin. Jatketaan huomenna taas Pokemon Platinumin perässä, jos vihdoin toi Pudev sais muutettua itsensä Roseliaks. Tai Dankweed. Joten jees. Sellainen reissu tonne haamutunneliin. Turha reissu, mutta tulipaa tehtyä. Jees, nähdään huomenna taas seuraavan videon parissa se on. Moikka moi, viettäkää hyvää loppupäivää.